Elia oli profeetta. Se profeetta tarkoittaa sitä, että Jumala, elävä Jumala puhui Elialle ja Elia halusi olla Jumalan käytössä. Profeetta tarkoittaa myös näkijä. Täällä Raamatussa kerrotaan siitä Eliasta Vanhassa testamentissa, niin Jumala sanoi, että sinun täytyy mennä ja sanoa kuninkaalle näin. Kuninkaan nimi oli Aahab ja hänellä oli vaimo, jonka nimi oli Iisebel. Aahab ja Iisebel olivat saaneet sen aikaan, että tuo Israelin kansa oli luisunut pois elävän Jumalan palvelemisesta. Ja tuo Iisebel erikoisesti oli, joka palveli Baalia, eli epäjumalaa. Tai oikeastaan se oli pahiksen palvelija. Ja niin Jumala sanoi tuolle Elialle, että mene ja sano näin. Minä haluan, että tämä minun kansani luopuu tuosta epäjumalan palveluksesta. Elia lähti kuninkaan linnaan kohti. Elia tiesi, että Jumala pitää huolen omistaan. Sitä varmaan pelotti mennä tuonne kuninkaan linnaan, tai ainakin hirvitti, mutta se halusi tehdä Jumalan tahdon, koska se on aina parasta. Ja niin hän käveli sitä kiiltävää kuninkaan linnan käytävää eteenpäin ja tuli kuninkaan eteen. Kuningas Aahab hölmistyneenä katso, varmaan vähän suu auki, ja Elia julisti näin. Niin totta kuin Herra Israelin Jumala elää, jonka edessä minä seison, näinä vuosina ei tule kastetta eikä sadetta muutoin kuin minun sanani kautta. Se oli se Jumalan sana, minkä Elia oli saanut. Ja niin Aahab ja Iisebel vihastuivat. Nämä luulen, että tuo Elia lähti aika äkkiä siitä poissa ja tuo Iisebel ja Aahab varmaan pani sotilaat tuo Elian perään, että ottakaa tuo mies kiinni, mutta Elia oli jo mennyt. Jumala piti huolen Eliasta. Hän varmaan oli semmoinen rukouksen mies. Jumala hoiti häntä ja puhui hänelle asioita ja hän halusi totella. Ja tämä Raamattu sanoo sillä tavalla, että ja hänelle eli Elialle tuli tämä Herran sana. Mene pois täältä ja käänny itäänpäin ja kätkeydy Keritin purolle, joka on Jordanin itäpuolella. Sinä saat juoda purosta. Ja minä olen käskenyt korppien elättää sinua siellä. Elia lähti Keritin purolle, saapui sinne. Matkailu kovin pitkä, mutta Jumala tiesi, missä hän on turvassa. Ja sinne hän jäi. Vettä oli purossa, mutta maha morisi, nälkä oli. Aurinko paistoi pilvettömältä taivaalta ja sadepilviä ei näkynyt. Ja niin Elia ajatteli, että tämä on nyt minun paikkani ja mitä huomenna tapahtuukaan, maha morisi. Ja niin kun aamu tuli, niin Jumalan lupaus toteutui. Hän piti huolta Eliasta. Korpit ilmestyivät taivaalle, en tiedä oliko useampi tai monta, ja Raamattu sanoi, että niin korpit toivat hänelle leipää ja lihaa aamuin, ja leipää ja lihaa illoin, ja hän joi purosta. Ja Jumala piti Eliasta huolen. Ja Aahab etsi, missä on tämä, ja Iisebel oli hänelle vihainen. No, aurinko paistoi, ja puron vesi väheni. Puro kapeeni kapenemistaan. Ja eräänä aamuna, kun Elia meni juomaan, niin
pelkkää hiekkaa, vähän kosteaa hiekkaa. oli Jumalan mies. Hän ei sännännyt minnekään, vaan odotti. Odotti, mikä on Jumalan tahto. Ja niin täällä sanotaan näin. Ja hänelle tuli tämä Herran sana. Nouse ja mene Sarpattiin, joka on Sidonin alueella, ja asetu sinne. Katso, minä olen käskenyt leskivaimon elättää sinua siellä. Taas Jumala käski. Jumala piti huolen Eliasta ja antoi ihmisen sydämelle, mitä tarvitsee tehdä. Ja niin Elia lähti. Hän oli ollut jo varmaan useamman kuukauden sillä Keritin purolla ja se oli nyt kuivunut. En tiedä, kulkiko hän ihan pääteitä sinne sen 160 kilometriä. Se on muuten pitkä matka, varsinkin jos ei ollut ruokaa juuri ollenkaan. Ja oliko niitä, kaarneet oli tuollut tai nuo korpit sitä, mutta nyt ei ollut enää. Jumala piti kuitenkin hänestä huolen ja niin hän saapui sinne Sidoniin eli sinne Sarpattiin. Ja Sarpatti oli varmaan semmoinen paikka, minne Elia olisi itse viimeiseksi halunnut mennä. Nimittäin se ei olisi varmaan halunnut mennä Iisepelin kotikaupunkiin, mutta Jumala oli järjestänyt asiat hyvin. Ja niin hän tuli sinne. Ja siellä Sarpatissa oli talo. Ja sen talon lähellä oli joku. Keräsi risuja ja hänellä oli pieni poika. Ja Jumala sanoo Elialle varmaan, että tuossa se on, tuossa se on. Ja niin hän sanoi tälle leskivaimolle, että tuo minulle vähäisen vettä juodakseni. Tuo minulle myös leipää palainen syödäkseni. Hänellä on ainoastaan kourallinen jauhoja ja tilkka öljyä. Teen pojalleni ja minulle leivän ja sitten me kuolemme nälkään. Mutta Elia sanoi, että se antoi Jumalan lupauksen, että Jumala pitää huolta. Eli Jumalalle Elia oli puhunut ja niin hän pystyy sanomaan. Se sanoi tällä tavalla, että älä pelkää, leivo ensin minulle, siis ensin Elialle. Ja sitten tämä lupaus oli, sinulta ei ole puuttuva öljyä astiassa eikä jauhoja ruukusta, siihen päivään asti, jona Herra antaa sateen maan päälle. Mutta tämä leskivaimo, joka oli kuolemassa nälkään, niin uskoi Jumalan sanan, jonka Elia sanoi. Hän teki sen. Hän teki sen leivän ja toi sen olisiko kupillisen tai motillisen, toi Elialle. Ja sitten hän teki taas pojalleen ja itselleen ja heille riitti. Siis ensinnä piti antaa se, mitä Jumala tahtoi. Ja se tuntuu aika kummalle, että Elia pyysi ensinnä itselleen, mutta Jumala oli näin Elialle sanonut. Ja sitä jauhoja riitti ja öljyä riitti. Ja Raamattu sanoo, että meni 3 vuotta näin. Kaikki oli aivan ruskea, ihmisillä oli nälkä, mutta Jumala piti huolen Eliasta, leskivaimosta ja tuosta hänen pojastaan. Ja niin tuli se päivä, että Jumala sanoi taas uuden asian tuolle Elialle. Mutta täyttikö Jumala Elian ja myös tämän leskivaimon tarpeet? Täytti. Mutta mikä on ihmisen suurin tarve? Oikeastaan tuo leskivaimokin oli sellainen, joka oppi tuntemaan elävän Jumalan tuon Elian läsnäolon kautta. Se varmaan kertoi sille Jumalasta, siitä Jeesuksesta, joka on tuleva, ja siitä pelastuksesta, jonka Jumala on järjestänyt. Ja sinunkin suurin tarpeesi on se,
että sinä oot Jumalan oma. Ja niin Jeesuksen tähden me saadaan pyytää häntä sydämeen, uskoamme ja syntimme anteeksi. Ja Raamattu sanoo, että usko Herraa Jeesukseen, niin sinä pelastut. Se tarkoittaa sitä, että sinä saat puhtaan sydämme ja pääset kerran sitten taivaan kotiin. Ja sellainen, joka uskoo Jeesukseen ja luottaa häneen, niin se on Jumalan oma. Ja Elia oli Jumalan oma ja Jumala piti hänestä huolta. Jumala pitää kaikista omistaa huolta, sinustakin.